Voittajaan Eve ja Shirley jatkaa supinoita. Heikki jatkaa uskomista siihen, että ei kukaan ketään fuulaa ja hän luottaa liittolaisiinsa. Pauli ja Heikki ei kannata jättää kahdestaan. Ihan vaan niin varmuudeksi. Mä toivon, että mä voisin vielä puhua Heikkiin järkeä ja me voitaisiin tehdä tosi makea peliliike ja sekoittaa tää koko pikkuheimo vielä täysin. Paul pääsee nousemaan! Siellä Paul on ja lyö lippu telineeseen! Paul voittaa! Mä luulen, että tällä hetkellä uhan alla äänestyksessä on minä ja Sanna. Sanotteko käsi sydämellä, että olette ihan mulle ollut rehellisiä tämän koko matkan? Se, joka tässä porukassa on pettänyt luottamuksen, on sinä. Heikki on aina ollut luotettava liittolainen, niin me halutaan edelleen pelata Heikin kanssa sitten mahdollisimman pitkälle. Sanna, heimo on puhunut. Minä olin just sanonut, että täällä taas. Niin. 4 pientä selviytyjää Maarassa. No, tämän illan heimoneuvosto oli nyt ehkä tämän yhdistymisen jälkeen tähän saakka yksinkertaisin, vaikka samalla totta kai haikea mieli Sannan puolesta ja ei tietenkään ollut kiva äänestää Sannaa, mutta silleen, että tänään ei ollut mitään kiemuroita ja mentiin pitkästä aikaa yhtenäisellä äänestyksellä. Samalla tuntuu jotenkin tosi hassulta, että Sanna ei enää sitä olekaan täällä, mutta jotenkin musta tuntuu kuitenkin siltä, että tämä oli nyt niin kuin, tämä meni jotenkin niin oikein kuin tässä pelissä nyt mikään voi mennä. Mutta Tämä oli jotenkin meant to be kuitenkin. niin, tuntui silleen oikealta ja sitten lopulta Sannakin oli jotenkin valmis lähtemään. Musta tuntuu, että niin kuin Sanna itsekin ilmasi sen, että 32 päivää oli ihan ehdoton maksimi hänelle viidakossa, niin sanotaan näin, että sen ehkä aisti jonkun verran siellä heimossa, että kyllä sen Hesarin ja kahvikupin perään huudeltiin ehkä kaikista eniten kuitenkin Sannan suunnalta. Niin mä luulen, että se oli jopa helpottunut. Jep. Top 4 jäljellä. Mitäs meidän porukkaa kuvailisi? Me ollaan mukava jengi. Meillä on meidän ydinliitto, eli Shirley, Evelina ja minä. Ja sitten on Pauli, joka on kisakone, joka voittaa kaikki kisat. Ja se pitäisi jossain vaiheessa piestä, että olisi sitten mahdollista päästä siihen niin kuin 3 parhaan joukkoon meidän liitolla. Että sehän olisi niin kuin unelmien täyttymys tässä kisassa. Että Joku meistä. joka kerta. Joku meistä. Täällä on 8. Joku meistä. Ja on se aika hullua, että mitä vähemmäksi se käy se jengin. Jotenkin se todellisemmaksi alkaa Niin muuttua. konkreettisemmaksi. Ei tää paita ollut kuin vasta 33 päällä. Mäkin pesen eka kertaa. Onpas puhdasta. Kyllä olisitte nähnyt tää äsken, niin kato nyt. Tällä hetkellä oma toive toteutui just siitä, että saatais olla sit minä, Shirley ja Heikki loppuun saakka. Me kaikki 3 ollaan täällä edelleen ja ekoina päivinä sovitut asiat on pitäneet ja
mulla on siitä tosi hyvä fiilis. Kelaa me ollaan kuljettu tää matka kokonaan. Niin, siis katos. Kaikki päivät alusta loppuun. Ja selvitty tänne asti. No älä. Mä oon ihan jotenkin ehdollistunut siihen, että jos mä voitan ton seuraavan koskemattomuuden, sit mä pääsen finaaliin, mutta jos mä en, niin sit mä en pääse. Ja oikeasti mä toivon teille sitä, koska teillä on niin hyvä trio ja hyvä meininki. Ja tää itkeminen ei nyt oo siitä, vaan se on näin savu. Kyllä sitä väkisinkin, kun näin pitkällä ollaan, niin vaikka kuinka niin aina kaikki sanoo, että en mä viitti miettiä sitä finaalia, että ne ketkä sinne menee, niin sitten ne ansaitsee ja on siellä. Joo, se on totta. Mutta kyllä mä oon miettinyt tosi paljon, että okei, kenen kanssa mulla olisi hyvät mahdollisuudet, kenen kanssa ei olisi välttämättä niin hyvä, kenen kanssa mun kannattaa mennä sinne. No, siis kuuluu miettiä, että kun meitä on vaan 4, että niistä kaikki, niin miten monta tyyppiä tässä on niin pudonnut. Monta tyyppiä tässä on ollut mukana. Kaikki 12 tyyppiä on pudonnut. on kyllä crazyä. Mulla on aika kova koti-ikävä nyt. Varmaan pahin koti-ikävä. Mäkin ajattelin just mennä lukea tämän kirjeen. Siis mä oon lukenut sen kirjeen varmaan joku 50 kertaa, ja varmaan enemmänkin. Koko ajan se tekee jotenkin... No, ei oo mitään muuttia, että se yhteyt kotiin, niin tiiäksä, mä oon jotenkin silleen, että siinä pääsee taas sellaiseen. Ja se on jotenkin tosi tärkeä se pieni paperin pala. Jotenkin siitä pitää tosi... Se on niinku tuntuu, että se on niinku se linkki nimenomaan sinne kotiin. Niin, siis oikeasti sellainen aarre. Joo. Kirjeet antaa aika paljon voimaa, mutta tässä on tosissaan niin vähän aikaa enää, että kyllä nyt vaikka päällä seistä jaksaisi loppuun asti. Että täällä on niin pitkä oltu, että meitä on enää 4. Me käytiin Heikin kanssa hakemassa Heikille vähän vettä ja katsottiin sinne puupostin suuntaan ja siellä oli postia. On siellä hei. Olisiko nyt vihdoin viimeinkin ilmoitus siitä jäätelöbaarista? Jännää. Iski vähän sellainen pieni jännitys, että kun tuntuu, että joka ikinen kerta, kun sieltä on tullut jotakin, niin se on aina jotain tosi dramaattista, että yhtäkkiä amuletin etsintää ja kaikki lähtee säntää eri suuntiin. Tai sitten siellä on just jotain, että nyt sekoitetaan heimoja ja... Nyt jännittää oikeesti. Niin jännittää. Tervehdys Kulebra. Pakatkaa reppunne ja valmistautukaa palkintokilpailuun. Voittaja nukkuu yönsä paremmissa puitteissa. Se on se 5 tähden hotelli tai jotain. Voihan puuposti. Siis mulla oli kyllä aavistus siitä, että kyllä siellä varmaan jotain tuohon tulevaan kilpailuun liittyen on. Ja kyllähän me oltiin arvailtu, että joku tämmönen vähän spesiaalimpi, esimerkiksi joku hotelliyö tai joku vastaava olisi sitten tulossa. Mä en kestä, se on se. Suihkuun. Älä! Miksi me kaikki päästään? Tää on sellainen palkintokilpailujen niinku kunkku, että niinku pääpalkinto. Et kyllä ois niin siisti saada. Kyllä vähän sellainen, että tekisi ihan hyvää kyllä nukkua jossain muualla kuin tuossa bambus. Kieltämättä. Siis olisi yksi yö, kun ei tarvitsisi herätä siihen, että on kylmä tai joku kävelee sen yli. Älä tai siihen ininään. Niin. Eniten kyllä täällä viidakossa mä oon kaivannut niinku sitä hyvää sänkyä. Puhdasta sänkyä, jossa on jo ihan hiekkaa ja jotain hämähäkin pesiä alla ja että hiiret juoksee päältä keskellä yötä. No mut hei, paras voittakoon ja Voittakoon. jotkut lähtee nauttimaan. Kyllä. Jep. Siis finaaliin ja niinku seuraavaa koskemattomuuskisaa varten, niin toihan olisi niinku tosi tärkeää, että pääsisi niinku nukkuu oikeasti niinku hyvään sänkyyn toivottavasti. Jännittää kyllä. Et toki tässä niin kun on joutunut nyt vähän miettimään sitten sitä taktiikkaa, että jos vaikka itse voittaisi, että kenet sinne kannattaisi valita mukaan, että ketkä uskaltaa jättää tänne leiriin. Et tässä kohtaa on niin kun tosi haastavia niin kun silleen nämä viimeiset niin kun taktiset siirrot. Mä luulen, että niin kun nämä on niitä tilanteita, missä oikeasti saattaisikin tapahtua niitä käännöksiä. Vaikka tähän asti ollaan ajateltu, että voit 100% luottaa, niin täällä niitä saattaisi tapahtua.
Tervetuloa palkintokilpailuun, Kulebra. Kiitos. Te saitte aamulla postia, joka vähän lupaili lisätilaa laavuun. Shirley, onko sulla tavoitteena rojahtaa bambujen päälle X-asentoon vai onko sulla voitto mielessä? No kyllä tässä kieltämättä, kun 33 päivää on nukkunut siellä bambumajassa ja koko ajan siellä joku random kolo tai joku keppi selässä ja koko ajan vähän sattuu joka paikkaan, niin kyllä se motivoi, että saisi nukkua jossain pehmeässä paikassa, niin ehdottomasti on voitto mielessä. Paul, sä oot osoittautunut melkoiseksi monitaituriksi, niin miltä susta kuulostaisi kookospähkinöiden korittaminen tollasella keinulaudalla? Aika jännittävältä. Enpä ole aiemmin kokeillut moista. No se olisikin yllättävää, jos se olisi. Mut kyllä. Mua ei yllättäisi yhtään. Ei muuta. Otetaan haaste vastaan. Selvä. Katsotaan, kenen lentorata osuu nappiin ja kuka nukkuu puhtaissa lakanoissa. Haluatte sitten tietää tarkalleen, mistä tänään kilpaillaan? Todellakin. Kyllä, mielellään. Palkintona on luksusyö hulppeessa villassa. Ja tarjolla siellä on luonnollisesti kuohuvaa sekä mahtava illallinen. Miltä vaikuttaa? Todella hyvältä. Kyllä, motivaatio voi hyvinkin ratkaista tämän kilpailun. Tämän päivän kilpailu on nimeltään keinulauta ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on katkaista köysi ja vapauttaa säkillinen kookospähkinöitä. Tämän jälkeen kookokset kuljetetaan esteradan läpi laukaisupaikalle. Kun kaikki kookokset on saatu kasaan, ryhdytään niitä ampumaan keinulaudan avulla kohti koria. Voittaja on se, joka saa ensimmäisenä pussitettua kaikki kookospähkinät, katkaistua narunsa ja vapautettua lippunsa. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä, valmistautukaa, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Tarjolla voittajalle luksusyö. Ootte sitten valmiina? Kyllä. Hyvä. Kilpailu alkaa nyt! Ja nää lähtee homma liikenteeseen. Ensimmäisenä tehtävänä on siis vapauttaa kookospähkinät säkistä. Ja se tapahtuu niin, että kilpailijat hakkaavat veitsellä tuota pölkkyä ja sieltä löytyy köysi sisältä. Ja näin Heikki saa siellä jo oman puunsa halki. Heikki lähtee etenemään ensimmäisten kookospähkinöiden kanssa, mutta täällä vielä nakuttavat menemään. Säkissä on yhteensä 30 kookospähkinää ja ne on kaikki kuljetettava esteradan läpi. Ja näin pausaa narun katki. Kookokset ovat hiekalla, nyt sitten vaan niitä kantamaan. Kilpailijat voivat viedä kerrallaan niin monta kookospähkinää haluavat, mutta jos pähkinöitä tipahtaa matkalle, niin ne pitää lopussa hakea yksi kerrallaan. Ja siellä Paulilla tipahtaa saman tien yksi pähkinä. Myös Shirley ja Evelina onnistuvat samanaikaisesti. Pähkinät tipahtavat hiekkaan ja sitten mennään. Kaikki kilpailijat kantavat parhaillaan kookospähkinöitä laukaisupaikalle. Heikki on edellä. Paul on kilpailijoista ainut, joka on tiputtanut yhden pähkinän tuonne matkalle. Evelina tuo isoja satseja kookospähkinöitä kerralla ja hyvin vakaasti mennään puomin yli. Paul saa sinne 5-6 kappaletta pähkinöitä koriin. Heikki kantaa 4 kerrallaan ja näin. Sinne ne menee. Siinä on viimeiset. Heikki on saanut kaikki 30 pähkinää laukaisupaikalle ja ensimmäinen lähtee. Se osuu tuohon korin reunaan. Ei ollut ihan tarpeeksi voimaa. Tehtävä ei ole missään nimessä helppo, sillä keinulaudalle kilpailijoiden pitää hypätä omalla painollaan. Ja näin Heikki onnistuu ensimmäisen kerran. Kaikki 30 pähkinää on saatava koriin. Heikki saa sinne jo toisen. Paul on päässyt myös ampumaan ja sieltä lähtee ensimmäinen. Se menee yli. Heikki heittää sieltä kookoksen keinulaudalle ja polkaisee. Sinne menee. Heikki on saanut selvästi jutujuonesta kiinni. Shirley saa vihdoin kaikki kookospähkinät koriin. Evelina on myös päässyt keinulaudan kimppuun. Ja nyt osuu, hienosti menee sieltä laitojen kautta. Saako Evelina tästä saman tien kiinni?
Paul osuu myös. Heikillä on hirvittävän hyvä tatsi tällä hetkellä. Lähes jokainen pähkinä menee sinne koriin ja sekin pyörähtää sieltä vähän tuurilla sisään. Paulilla on hieman haasteita saada siitä rytmistä kiinni. Heikillä on 7 pähkinää, Eveliinalla jo 6. Eveliina on kirinyt kovasti nyt siellä Heikin käytännössä jo kiinni. Heikki saa sieltä 8 ja Eveliina samaan aikaan 7. Shirley on tykittänyt jo 3 kappaletta sisään. Heikki saa 9. Eveliina 8. Eveliina on aivan Heikin kannassa kiinni. Shirley onnistuu jälleen. Shirleylläkin on 5 kappaletta kookospähkinöitä korissa. Heikillä on 12 kookospähkinää siellä, Eveliinalla vain 1 vähemmän. Heikki ampuu yli ja Eveliina osuu ja tasoittaa. Tilanne on tässä kohtaa tasan. Heikki ja Eveliina välillä. Molemmilla 12, mutta Heikki laittaa sieltä heti perään seuraavan. Shirley on tullut kovaa sieltä takaa. 6 pähkinää jo Shirleyn korissa. Heikki on kertaalleen ampunut kaikki 30 pähkinää ja nyt hän hakee sieltä lisää sitten ammuttavaa. Eveliina jatkaa tykitystä ja saa jälleen 1 kookospähkinän sinne sisään. Heikki on joutunut tässä välissä hakemaan lisää. Tilanne tulee tasoittumaan siinä vaiheessa, kun Eveliina syöksyy hakemaan omia kookospähkinöitään. Heikki pääsee jatkamaan. Nyt on Heikillä hieman kirittävää ja sieltä heti ensimmäinen menee koriin. Ja jälleen osuu. Nyt Heikki on lähtenyt kirimään Eveliinaa kiinni. Eveliinalla on jo 20 kookospähkinää siellä korissa. Saako Heikki myös? Kyllä vain. Tasoissa jälleen. Shirley tykittää todella mallikkaasti kookospähkinöitä koriin. Ja hänelläkin on 13 kookospähkinää korissa. Ja 22 Heikillä. Saman aikaan Eveliina laittaa myös. Tilanne on aivan tasan. Heikillä ja Eveliinalla molemmilla enää 2 kookospähkinää. Puuttuu sieltä korista. Heikki laittaa sen rullaamaan. Ohi menee. Heikki ei saa sisään. Eveliina hyppää. Ja koriin menee. Kyllä Eveliinalta puuttuu enää 1. Heikillä menee yli. Heikillä vielä 2 uupuu. Eveliina viimeinen kookospähkinä siellä. Ja se menee sisään. Eveliina ampaisee liikenteeseen. Nyt pitää vielä hakea sitten veitsi sieltä alusta ja juosta sen kanssa katkaisemaan köysi. Eveliina saapuu tänne. Heikki saa sieltä sisään 1 kookospähkinä. Mutta Eveliina on jo paikalla ja lyö narun katki. Eveliina voittaa. Olipahan jälleen kilpailu. Ensin johti Heikki, sitten Eveliina, sitten Heikki ja sitten Eveliina. Ja kyllä siinä lopulta kävi niin, että koko kilpailun on voittanut Eveliina. Onneksi olkoon. Eveliina, sä oot voittanut luksusyön hulppeessa villassa tarjoiluineen päivineen. Sä saat ottaa 1 henkilön mukaan. Ei. Siis ihana voittaa, mutta on ihan hirveetä ruveta valitsemaan. Kyllä mä luulen, että oli niin tasainen kamppailu, että otetaan tuo Heikki tuolta mukaan. Mä oon super pahoillani. Heikki, kiitos. Onneksi olkoon, siirryt tänne. Sä melkein voitit, niin. Eveliina ja Heikki, te päästä siis kohta yön yli reissulle. Me kaikki nähdään seuraavan kerran, kun on aika kilpailla koskemattomuudesta. Te 2 voitte nyt palata takaisin leiriin. Kiitos. Nauttikaa. Ihanaa Jukka. Moi moi. No niin, te 2. Te pääsette nyt matkaamaan sinne villalle ja siellä odottaa sitten ihan kylmää kuohuvaa, joten hei, mukavaa matkaa molemmille. Kiitos Juuso. Kiitos. Kiitos. Menkää siitä jo. Se on ollut ihanaa nukkua 1 yö puhtaissa lakanoissa, pehmeässä sängyssä, turvassa. Ja itse asiassa meidän viidakko count tulee olemaan isompi kuin noiden, koska me oltiin yhtäjaksoisesti pidempään. Noilla loppuu tänään se yhtäjaksoinen viidakkokausi.
Koska me ollaan sitä oltu kaikista pisimpää. Mä ollaan ne oikeat selviytyjät. Mä ymmärrän sen, että se valitsi Heikin, mutta en mä voi ihan täysin puhtaalla sydämellä sanoa, etteikö se vähän olisi viiltänyt tossa. Että se on kuitenkin niinku 33 yötä nukuttu tossa rämämajassa, missä vilisee hiiriä öisin jaloissa, hämähäkkejä tippuu katosta. Mutta siis mietin, me ollaan kahdestaan. Siis niinku... apua. Tulee jopa vähän sellainen turvaton olo, koska on tottunut siihen, että täällä on paljon ihmisiä. Mä oon ihan turvallinen kyllä. Crazy hours. Ei, ehkä me pärjätään. Hi guys. How are you? Good, thanks. This is for you. Oh, gracias. Thank you, gracias. Welcome to your villa. Okay, come with me. Okay. Thank you. Cheers. No, teiltä. Eikä tässä. Peili. Vitsi, mitä hassua ihan itse peilistä. Peläänkö viiksen mulla? Miksi pin? Siis sä näytät hyvältä verrattuna tähän roskikseen. Älä nyt. Todellakin. Ei nyt oo. Nyt se törkeä Spartakin. Älä. Well, guys, this is your villa, and we have sit room too. All the villa is just for you. Mitä? Ei, mä en kestä, tää on ilmastoitu. Siis täällä on oma pesuhuone. Kato leveä sänky. Mennäänkö kattoo lisää? Mennään. Onks tääkin makkari? Eikö sä Heikki sanonut, että voittaja saa valita? En mä sanonut niin. Mun mielestä sä otit äsken. Sä voit tulla hengaa tähän mun loungeen. Joo, ei kyllä sä oot ansainnut. Ei vitsi. Ai että. Ihan kohtis näkymät. Ei, tähän me täällä Heikki viihdytä. Joo, kyllä. Kiitos Eve. Tää on uskomaton. Kiitos Heikki. Yhdessä me ollaan täällä. Todellakin. Äsken kun Paul kävi vähän keräilemässä puita ja mä olin silleen hetken aikaa yksin tuossa leirissä, niin se oli tosi outo olo, koska on tottunut siihen, että okei, väki vähenee koko ajan, mutta siellä on ollut ihmisiä. Mutta ehkä tää on myös hyvä tilaisuus oikeasti silleen tutustua Pauliin ihan kunnolla, koska me ollaan niin paljon silleen pelattu eri puolilla ja koko ajan vähän silleen ehkä kierrelty toisiamme ja mä oon silleen aika avoin sille idealle, että mä voisin silleen vähän haistella ja kokeilla ja kysellä vähän, että mitä mieltä hän on. Ootko miettinyt tavallaan niinku finaalihetkenen kanssa tai niinku... Mut mä en oo kyllä tullut mihinkään lopputulokseen. Et mun mielestä niinku kaikki ois mahdollisia. Niin. Jotenkin. Kaikki 3 teistä. Että mä pääsisin valitsemaan esimerkiksi finalistiin. Niin. No mä oon nyt tässä viime päivinä ensimmäistä kertaa kunnolla miettinyt finaalihommia. Ja mä oon tietysti pallotellut eri skenaarioita, että millaista olisi olla finaalissa kutakin ehdokasta vastaan. Ja mä oon tullut siihen lopputulokseen, että se on aika vaikea yhtälö. Kaikissa on omat puolensa. Et niinku Eve on sillain tosi sydämellinen ja niinku kaikille ollut ihan superkiva varmaan ja pärjännyt ihan hyvin skaboissa ja sit Heikkikin on kans sellainen tosi niinku auttanut kaikki ja auttanut näissä leirijutuissa ja se on ihan törkeen kova noissa kisoissa. Ja sit sullakin on niinku taas ihan semmonen niinku toinen ääripäästoori, että on ollut koko ajan vähän vastatuulta, mutta sitten selvinnyt siitä ja sit tuntuu, että ite on vähän semmonen niinku väliinputoaja.
No, mä solvin ihan hyviä liittoja pitkin peliä ja on, en mä ihan paskaa on noissa kisoissa, mutta en mä myöskään paras oo. No aiemmin mä oon ehkä pitänyt Shirleyä aika isonakin uhkana, kun se on ollut masinoimassa mun äänestyksiä parikin kertaa. Mut nyt mä en jotenkin pidä sitä hirveän isona uhkana, koska se ei ole ollut vahvimmillaan noissa kilpailuissa. Ja sit se ei ole myöskään vahvimmillaan tossa ihan tulevassa finaalissa, jos se sinne pääsee. Et itse asiassa Shirley on mun mielestä ihan hyvä pitää tässä mukana just sen takia, että se on helpompi voittaa kuin Heikki tai Eves Gaboissa keskimäärin. Ja sitten mä luulen, että se voisi olla ihan hyvä finaalivastustaja mulle. Siis eihän tämän parempaa palkintoa selviytyistä voi olla, kun että pääsee tällaiseen luksusvillaan ja pääsee syömään kunnolla ja suihkuu ja pesee hampaat ja harjaa hiukset ja sitten vielä tämän päivän päätteeksi nukkumaan sänkyyn. Niin en mä tiedä, mä oon tällä hetkellä jotenkin niin onnellinen tästä kaikesta, että en olisi voinut mitään parempaa toivoa. Kui fresh! Hello! Tässä just hampaat. Sama! Evehän on ihan huipputyyppi ja me ollaan kuljettu tää koko kisa niinku samassa liitossa ja mä luulen, että Eve valitsi mut tänne vaan sen takia, että me ollaan kuljettu tää koko matka yhdessä. Ja sitten, että me oikeasti sovittiin yhdessä vaiheessa, että jos tulee tällainen palkinto, niin valitaan toisemme. Ja niin kävi ja mä oon siitä tosi kiitollinen. Okei, ehkä miljoonas kertaa, mutta silti kippis. Otetaan, todellakin. Kiitti Eve. Kiitos Heikki, meille. Kyllä. Ja tälle matkalle. Totta kai mä mietin itse tässä vaiheessa myös nyt kilpailua. Mun on myöskin hyvä pitää edelleen Heikin kanssa tosi hyvät välit. Heikillä on kuitenkin tosi iso mahdollisuus myös voittaa tulevia kilpailuja. Ja vaikka mä oon tiennyt, että Heikki on itse sanonut sen mulle jo pari viikkoa sitten, että hän haluaisi esimerkiksi olla mun kanssa finaalissa ja varmaan valitsisi mut sinne. Mutta jos mä olisin tänään valinnut Shirleyn vielä tänne niin kuin toista kertaa, niin mä veikkaan, että Heikinkin mieli olisi saattanut alkaa muuttua siitä asiasta. Ja totta kai mä siis nautin erittäin paljon myös Heikin seurasta. Sä oot ollut mulle vähän niin kuin semmonen isoveli täällä, että Sama. Ai sä et ollut isoveli, mutta sä oot ollut pikkusisko. Eiku tiedätkö sä saanut sen just sen, kun on ollut niitä säätöjä, tiedätkö jotain, tiedätkö, että joku rupeaa sekoilemaan, niin sit saanut aina sen rauhallisuuden takaisin. Kyllä mäkin oon vähän ollut sillä, että mitä tapahtuu, kun niin. sitten tiedätkö, pystyy luottaa suhun niin täysin, tiedätkö, silleen, että voi olla vaan niin kuin, että menee sulle juttelemaan, niin sitten silleen, okei, no niin nyt mä taas tiedän, missä tilanne on tää ja tällä mennään ja luotan toivottavasti siihen. se on ollut niin kuin toistepäin sama. Ihan täysin sama. Mennään suoraan kilpailuun. Oishan tää toki hyvä mahdollisuus nyt jutella Shirleyn kanssa siitä, että ne pelastais mut, jos mä en voittais koskemattomuutta huomenna. Kyllä mä luulen, että Shirley esimerkiksi kokee, että jos se on Eve vastaan finaalissa, että se hävii ihan varmasti. Niin ehkä siihen voisi koittaa tökkiä siihen pisteeseen. Missä vaiheessa sun ja Even liitto tavallaan niin kuin syntyi siinä mittakaavassa, missä se on nyt? Et olitteko te niin kuin ihan alusta jo niin kuin liittoliitossa vai? Ehkä se on enemmän sille kehittynyt, mutta kyllä me oltiin siis liitossa silloin jo niin kuin tosi pelin alussa. Joo. Kyllähän mä niin kuin arvasin sillä lailla. Mä olin just vahvassa liitossa kanssa Even kanssa silloin aluksi. Okei. Okay. Me niin kuin puhuttiin sillä lailla, että mennään finaaliin saakka ja niin kuin, sillä lailla kerrotaan kaikesta kaikki ja jotenkin mulla oli semmoinen niin kuin 110% luotto siinä jostain ihmeen syystä silloin alussa. Kertoiko se siis niinku tavallaan niinku muhunkin liittyviä asioita? Kyllä se mun mielestä kertoi, joo. Niinku, en mä muista mitään detaljeja. Okei. Okay. Tämä on kyllä tosi jännää kuulla kaikkia näitä. Tuntuu
jotenkin ihan hirveältä jotenkin edes leikitellä sillä ajatuksella, että niinku jotenkin liittoutuisi Paulin kanssa. Mutta siis se on fakta, että se, että Evellä on se tilanne, että se tietää, että jos Heikillä olisi se valinta, että hän saa valita itselleen finaaliin kaverin, niin se valitsisi Even, niin en mä toisaalta pistäisi pahitteeksi, jos mullakin olisi esimerkiksi sellainen tilanne, että jos Paul voittaa sitten esimerkiksi tämän viimeisen kilpailun ja saa valita itselleen finaalikaverin, niin sitten jos se olisi minä. Kyllä sen on huomannut, vaikka kuinka tässä yrittää pitää pään viileänä ja olla silleen, että tämä on vaan peliä ja jos joku valehtelee, niin se vaan osaa peliä, mutta kyllä se väkisinkin menee vähän tunteisiin. Menee. Ja sitten just mitä enemmän luottoa on, niin sitä enemmän se menee tunteisiin. Niin. Sitä vaikeammalta se tuntuu. Jep. En mä nyt usko, että mä sain mitään kiilaa niiden välille lyötyä, Even ja Shirleyn välille, mutta ehkä siihen tuli pieni tommonen ajatus hänen mieleensä, että millainen liitto niillä sit on, niin kuin Even ja Shirley. Oi vitsi, näyttää hyvälle. Vähän preesiä. Gracias. Well, guys, enjoy your dinner. Thank you. Thank you, gracias. Gracias. Oi vitsi. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua. Safka oli ihan niinku kelaa 3 ruokalajin illallinen. Ihan täydellistä. Mä tankkaan vähän vitskuja huomioon. Tää on järjettömän hyvä. Mä tankkaan vaan kaikkea. Ruokahan täällä oli aivan todella hyvää. Mulla oli alkuun siinä vähän semmosia kasviksia ja hummusta ja jotain mangososetta. Se oli oikein hyvä starter ja sen jälkeen vasta oikeastaan se nälkä niinku tuli. Your second plate. Oh, thank you. Oh, ranskalaisia. Sitten meillä oli tommoset pihviateriat Heikin kanssa molemmilla ja tuli tosi hyvä fiilis jotenkin. Siis totta kai siitä, että se ruoka oli niin hyvää, seurakin oli hyvää, sitä koko tilanne, että hetkeksi pääsi pois sieltä niin kuin kisatilanteesta ja saarelta. Ai vitsi. Näillä energioilla me jaksetaan tiiäks loppuun asti. Niin oot sä vielä miettinyt finaaliin? No, mä oon yrittänyt olla sitä silleen miettimättä liikaa. Ihan sama. Jep, mut siis totta kai niinku, ehkä nyt kun meitä on vain se 4, niin sitten tietysti niinku miettii eri skenaarioita. Kyllä mulla on vieläkin silti se sama fiilis, mitä joskus puhuttiin, että kyllä mä haluaisin olla sunkaan finaalissa. Niin. Se olisi mun tän ainakin niinku koko matkan niinku sellainen täydellinen lopetus. No, kyllä mäkin niinku haluaisin valita sut. Toivottavasti minä ja Eve oltais siellä finaalissa ja silloin voisi olla aidosti ainakin niinku onnellinen toisen puolesta, niinku, että vaikka Eve voittaisi, niin olisi silleen, niinku, että vitsi miten siistiä. Et se on mun mielestä niinku makeet, että jos sä oot päässyt tähän asti ja luonut sen liiton ja ystävyyden ja tiedätkö, kaiken ja sitten niinku pääsee vielä loppuun asti, niin olisihan se niinku aika sairaan nätti. Joo, ensi huominen riipuskaulaa. Niin, koska mitä tapahtuu, jos vaikka Pauli voittaisi koskemattomia. Niin. Mä en edes haluaisi ajatella sitä. Se olisi ihan hirveä tilanne, mutta Jep. what can you do? Tähän täällä on tapahtunut. En tiedä. Uskaltaako sitä edes mennä En tiedä. Kattoo! Tänne asti näkyy, että tukka on pesty. Ja harjattu. Saaks tulla haistelemaan teitä? Apua. Even hiukset näytti niin puhtailta ja ne näytti niin freshiltä. Ja ne näytti niin onnellisilta. Ja se tuli jotenkin niin hyvä mieli, kun mä katsoin niitä, kun ne oli vaan sille yhtä hymyä. Minkälainen se oli se villa? Oliko uima-allas? Joo. No. 6 makuuhuonetta. Mitä? 6 makuuhuonetta. Mitä? On tässä kaikki mahuttu sinne. Niin. No Even ja Heikin villailta kuulosti aika kadehdittavalta. Täytyy sanoa, että hampaiden pesu
suihkussa käynti, puhumattakaan tosta dinneristä. Niin, ja sitten me syötiin pihvit ja sitten Pihvit! Oi, mitä oli jälkkäriksi? semmonen suklaamousse. No, ihan varmasti se on lähentänyt niitä, koska kyllä se vaikuttaa, että kun sä vietät jonkun ihmisen kanssa niin kuin yhden vuorokauden kahdestaan. Et ihan samalla tavalla musta tuntuu, että minä ja Paulkin ollaan löydetty joku vähän erilainen yhteys kuin mitä aikaisemmin tämän pelin aikana. Kyllä mä vähän arvasin sen, että sä valitset Heikin. Niin, kyllä se jotenkin tuntui sit oikealta, kun Heikki oli niin lähellä siinä. Ja sitten se oli jotenkin niin, kuitenkin tsemppas mua kanssa siinä. Ja, mutta mä haluan, että sä tiedät, että mä edelleen niinku, oon niinku 100/100 tässä. Joo. Kyllä mä sen niinku tiedän. Enkä musta tuntuu, että en mä ajatellutkaan missään vaiheessa, että se niinku muuttuisi. Joo, niin, just näin. Jep. Mä kyllä luotan Shirleyin tässä kilpailussa ihan 100% ja aion luottaa loppuun asti, että jos Shirley on jotain sellaista Paulin kanssa keskustellut, mistä hän ei halua mulle kertoa, niin sitten mä en voi sille asialle tehdä mitään. Kyllä mulla on jotenkin sellainen vahva fiilis, että joku meistä 3 voittaisi tänään. Siis mä en tiedä, miksi mulla taas on semmoinen niinku fiilis. Ai semmoinen, että me joudutaan niinku. Mut kyllä mä sitä totta kai niinku, mä yritän olla sitä miettimättä. Mut jos nyt kävis huono tuuri ja Paul voittaisi, niin sit... Mut se on kyllä todella voiton nälkäinen. Se on sitten menoa vaan. Pakko sanoa, että totta kai voiton tahtoa löytyy aina, mutta mä ehkä jopa salaa toivoisin. Ja mä en usko, miten mä voin niinku sanoa tämän ääneen. Mutta mä ehkä jopa vähän salaa toivoisin, että Paul voittaisi tänään. Koska musta tuntuu, että sit se antaisi mulle oikeasti niinku mahdollisuuden päästä sit sinne finaaliin. Se on sitten menoa. Viimeinen koskemattomuus. Niin onkin muuten. Kyllä mulla on ihan mieletön halu voittaa toi skaba. Et mä koen, että jos mä en voita sitä, niin mä oon taas aika puteralla pohjalla, että kyllä mun olisi parasta voittaa toi skaba. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Shirley, sä oot viettänyt Paulin kanssa aikaa saaressa samalla kun nämä 2 nautiskeli villalla, niin millainen kokemus oli olla ihan kahdestaan siellä leirissä? Se oli itse asiassa aika kivaa. Totta kai siis se oli hämmentävää se, että oli niin vähän ihmisiä. Ja sitten välillä Paul kävi hakemassa puita ja sitten mä olin yhtäkkiä ihan yksin. Et ei ollut Heikkiä silleen kanojen kanssa tai Sannaa jossain hääräämässä. Niin se oli oikeasti aika silleen haikeeta. Että tulee vaikka, on siis todella valmis lähtemään kotiin niin pian kuin vaan aika koittaa, mutta siltikin niinku, on se vähän surullista, että tää on oikeasti tulossa nyt päätökseen. Mutta oli kivaa. No Evelina, koet sä, että palkintoreissusta on ollut etua? No, kyllä siellä nyt varmaan silleen semmoista henkisesti ja fyysisesti pääsi vähän latautumaan enemmän. Ehkä jopa hetkeksi irtautumaan koko pelistä. Mutta en mä kans usko, että tässä kohtaa peliä siitä välttämättä ihan merkittävää etua on. Että toki saatiin varmaan vähän monipuolisemmin syötyä ja sängyssä nukuttua. Mutta kyllä ne erot tässä kohtaa alkaa olla sen verran pieniä, että en mä lähtisi pelkästään sillä lottoamaan nyt päivän voittajia. Onko sulla semmoinen olo, että nyt hoksottimet toimii erityisen hyvin? Täytyy toivoa, että hoksottimet toimis ainakin paremmin kuin mitä ne on ehkä viime viikkoina toiminut. Sitä kannattaa toivoa, nimittäin tämän päivän kisassa voiton tulee ratkaisemaan palapeli. Sen lisäksi vesi tossa elementtinä tulee hidastamaan teidän matkaa. Heikki, miltä tää kuulostaa? Mä tykkään ainakin sukellella tosi paljon, mutta mä koen, että mä en ole ehkä hirveän kova kuitenkaan uimaa. Mutta kyllä mä viimeksi selvisin yllättävän hyvin siitä palapelistä, niin luotto on kyllä nyt ihan kohillaan. Katsotaan, tuoko hemmottelu etua kilpailuun vai onko altavastajan sisulla suurempi merkitys. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Joten Paul, saisinko takaisin koskemattomuusriipuksen? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Palat paikoilleen. Ja säännöt on seuraavat.
Eri puolille rataa on sijoiteltu palapelin palasia sekä yksittäin että useamman kappaleen nipuissa. Kilpailijan tehtävänä on noutaa palaset ja kuljettaa ne kokoamispöydälle. Kun kaikki osat on saatu perille, voi kilpailija aloittaa palapelin kasaamisen. Voittaja on se, jonka kuvio on ensimmäisenä valmis. Onko sää nyt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Valmistautukaa. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Panoksena koskemattomuus. Ja tänään se tarkoittaa vapaalippua 3 parhaan joukkoon. Ootte sitten kilpailijat valmiina? Joo! Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin sieltä lähdetään liikenteeseen ja hypätään veteen. Peliareenalta löytyy 6 nippua palasia sekä 1 yksittäinen. Nipuissa palasia on 3-5. Ja ne toimitetaan yksitellen kokoamispisteeseen. Palaset pitää viedä siis järjestyksessä. Ensimmäisenä ne otetaan tuosta kehyksen alta. Heikki saa ensimmäiset palaset kokoamispisteeseen. Paulilla on myös ensimmäinen nippu siellä. Evelina on myös saanut ensimmäiset palaset. Shirley toimittaa myös. Paul heittää sinne jo toiset. Niin myös Heikki. Shirley saa toisen nipun. Evelina on myös saanut 2 nippua jo perille. Paul roikkuu siellä ketterän näköisesti ja irrottaa 3. nipun. Heikki tipahtaa alas ja hän joutuu uimaan takaisin tuonne rappusille. Shirleyllä on myös vaikeuksia. Hän ei tahdo saada solmua irti. Paul on saanut 3. nipun toimitettua. Shirleyn peli vähän sakkaa, koska hän ei nyt saa solmua sieltä irti. Paul saa 5. nipun irti ja lähtee toimittamaan sitä. Paul johtaa kilpailua tässä vaiheessa. Näin, Paul heittää 5. nipun sinne. Evelina on onnistunut toimittamaan jo 4. Paul syöksyy takaisin veteen. Seuraavaksi nippu napataan tuolta T-puusta. Siellä se roikkuu. Paul on irroittanut jo viimeisen nippunsa. Heikki on vähän perässä, mutta vain vähän. Heikki hiillostaa tässä kohtaa Paulin niskaan. Evelina on saanut 5 nippua toimitettua ja sukeltaa veteen. Heikki saa sieltä viimeisen nipun ja sitten haetaan yksittäinen palanen. Paul ui siellä kohti lauttaa. Siellä on siis 1 palanen enää jäljellä. Heikki ottaa tässä kohtaa Paulin kiinni. Heikki ja Paul aivan rinta rinnan siinä. Nyt mennään täysillä. Heikki löi lisää vauhtia pesään ja ohittaa Paulin tässä kohtaa. Evelina pääsee hyppäämään veteen. Sieltä tulee näppärä sukellus. Näin Evelina on vedessä ja lähtee hakemaan sitä viimeistä palasta. Heikki on päässyt pöydän luo ja irrottelee siellä nyt näitä palasia. Paul pääsee myös palapelin luo ja alkaa irrottelemaan palasia. Sitten päästään rakentamaan palapeliä. Evelina tulee sieltä ketterästi tasapainoa hieman hakien puomin yli ja saa viimeisen palan perille. Shirley lähtee hakemaan viimeistä palasta. Evelina on irrottanut palaset nopeasti ja hänkin pääsee ihan juuri työskentelemään sen kuvion kanssa. Shirleyllä oli hankaluuksia 1 palanipun kanssa, mutta nyt hän on saanut vauhdin päälle ja Shirley pääsee myös kokoamaan palapeliä. Come on! Kuka tahansa voi voittaa! Palapeli ratkaisee tänään! Kuka voittaa koskemattomuuden? Kenen kaulaan se riipus tänä iltana päätyy? Muistakaa, se on vapaa lippu 3 parhaan joukkoon. Nyt pitää vielä hoksottimien toimia. Palapeli pitää saada kasaan ja se on haastava. Palaset ovat siis kuin suoraan Tetris-pelistä. Ne ovat eri mallisia. Sieltä löytyy L, T:tä, suorakulmiota. Shirley on saanut siellä sen verran solmuja auki, että hänkin alkaa kasaamaan palapeliä. Palat liikkuvat siellä ripeästi. Kilpailijat pyörittelevät niitä käsissään, katselevat malleja. Yrittävät saada kuviosta jollain tavalla kiinni. Jatkopaikka ja heidän välissään on vain 1 ainoa palapeli. Paulilla on siellä aika paljon palasia ainakin pöydässä. Ovatko ne sitten oikeilla paikoillaan?
Evelina pyörittelee siellä palasta kädessään ja sen jälkeen toteaa, että no tähänhän se kuuluu. Heikillä on myös siellä jonkinnäköistä kuviota valmiina. Onko se sitten oikea vai ei? Shirley etenee myös rivakasti. Evelina ottaa siellä palasia jo pois pöydältä, pudistelee päätä. On tämä hankalaa, on tämä piinaavaa. Kutkuttava tilanne täällä. Kuka tahansa voi voittaa tämän kilpailun. Shirleyllä on todella monta palasta siellä jo pöydällä, mutta onko kuvio oikeanlainen? Heikillä on siellä selvästi muutama osio, jonka hän on saanut kasaan ja niitä nyt sitten pyöritellään ja käännellään ja väännellään. Evelina on siellä edelleen vähän ymmällään. Paul tekee siellä nyt kovasti töitä ja siellä näyttäisi siltä, että suuri osa palasista on siellä jo paikoillaan, mutta onko se kuvio sitten oikein? Siitähän tässä kaikessa on kyse. Tämän kilpailun voittaja pääsee 3 parhaan joukkoon. Paul ilmoittaa, että hän olisi valmis. Tarkastetaan. Paul, kuvio on oikein! Paul voittaa ja ratkaisee tämän palapelin. Tämä kilpailu osoitti sen, että selviytyissä niinkin yksinkertainen asia kuin palapeli voi muodostua kilpailijoiden pahimmaksi painajaiseksi. Yksi teistä kuitenkin onnistui selättämään sen pirulaisen. Kilpailun on voittanut Paul. Onneksi olkoon. Sä voit tulla hakemaan koskemattomuusriipuksen. Näin, onneksi olkoon. Tämä tarkoittaa sitä, että Paul, sä oot turvassa seuraavassa äänestyksessä. Me nähdään kaikki tänä iltana heimoneuvostossa ja silloin 11.3. joutuu päättämään tämän kilpailun. Voitte nyt palata takaisin leiriin. Joo, eihän toi kilpailu nyt mennyt silleen, kun 3 meistä toivoi. Ansaitusti Paulille 3 nopeeta. YKK. Kiitos! Palapelimestari. Joo. Kyllä. Jee, top 3! Mä oon ihan fiiliksissä. Jokainen näistä yhdistymisen jälkeisistä skavoista on mulle ollut melkein semmonen pakkovoitto, niin tää oli kyllä toistaiseksi kruunun jalokivi. 5. koskemattomuusriipus tuli mulle. Mä oon onnellinen, että mä voitin ja että mä oon pelannut pienenä Tetristä. Mä aloin just saamaan ehkä siitä ideasta kiinni, kun sä aloit olemaan loppusuoralle. Joo, ei vaan ehtinyt mukaan. En tiedä, miten on mahdollista, että Pauli jatkaa noiden kilpailujen voittamista. Ja ihminen, joka on haluttu tältä ulos toisen viikon jälkeen, niin on edelleen pelissä. Mutta eihän sille mitään voi. Pitäisikö me ruveta tekemään sakkaa? Ehkä me pärjätään noilla. Joo, edessä on heimoneuvosto ja just sellainen tilanne, mitä mä en todellakaan olisi ikinä halunnut, että tulee. Elikkä Paul voitti, joten nyt meidän liiton pitää äänestää joku pois meistä ja ihan varmasti kukaan ei haluaisi äänestää ketään. Ja se tulee olemaan vaikein heimoneuvosto. Läksyt mitään? No mä vasta aloitin. Niin, kyllä me ollaan tässä aika silleen vaikean tilanteen edessä, että vähän jännittää, että mitä tässä niinku ilta tuo tullessaan. Sä kerran vielä yhtään miettiä tuo iltaa. Totta kai koko ajan mietin.
Joo, tästä tulevasta heivoneuvostosta tulee todella kuumottava. Siitäkin huolimatta, että mä oon ihan turvassa ja koskemattomuusriipus kaulassa. Tässä on nyt semmonen tilanne, että mä niinku koitin itse irtisanoutua tästä ja katsoa mitä leirissä puhutaan ja tällainen, ketä äänestää ketä ja sitten mä voin peesata, mutta eihän se ole mahdollista, koska nyt meitä on niin vähän, niin oikeastaan se näyttää tällä hetkellä sitä, että mun ääni tulee ratkaisemaan tämän koko homman. Just sä myös äänestää Heikkiä? Sen takia, että se on kova skabaaja vai minkä takia? Muun muassa. Eli Eve ja Shirley on ikään kuin äänestämässä Heikkiä. Heikki taas on äänestämässä Shirleyä. Niin jos mä äänestäisin Shirleyä, Heikki ja Shirley olisi tasaluvuin ja sitten tulisi tämmönen kaksintaistelu, koska ilmeisesti tässä vaiheessa ei tule enää uusinta äänestystä, vaan tulee jonkun sortin kaksintaistelu. Mä en tiedä, millainen minipeli se sitten on tai jotain vastaavaa. Perkele. Voisi käydä hakee Evenkaan vähän vettä. No, mitä Pauli sanoi sulle? No mä yritin vähän kysellä siltä, että olisiko se niinku valmis äänestää. Joo. Heikkiä. Mä kyllä sä tiedät, että Paula on nyt ottanut vähän semmosen asenteen, että musta tuntuu, että se haluaa tietää koko ajan kaikkea. Ja niin. Jotenkin sit se jätti se jotenkin silleen roikkumaan. Niin. Okei, niin että se ei saa niinku juuta eikä jäädä. Ei. Joo. Joo, kyllähän valitettavasti Paul on nyt täällä se, joka sitten vähän niin kuin päättää, että lähteekö hän äänestämään enemmistön mukaan vai tuleeko kaksintaistelu. Eli nähtäväksi jää, että aikooko hän äänestää Heikkiä vai Shirleyä vai antaisiko hän jopa äänen sitten mulle. Mutta eikö meillä nyt ole selkeä? No. Niin, kyllä mä ainakin koen. Niin. Jos mä käyttelee vähän sen Paulin kanssa. Joo. Jos katsot, että sä saisit sen tuleen, niin joo. Paulin kanssa tosiaan, tai kävin Paulilta kysymässä, että mitä hän niinku ajattelee tästä illasta. En mä halua piikitellä, mutta mä sanoin viimeksi, että ei puhuta peliin liittyvistä asioista enää kimpassa. Ollaan me sen jälkeen eilenkin keskusteltu jotain. Mutta ihan siis up to you. Mä en niinku tiedä, että minkä takia hänen täytyy nyt ottaa kun tommonen ihmeellinen asenne, että hän ei niinku olevinaan halua sanoa nyt kellekään niinku mitään. Aiotko sä puhua vielä Heikin kanssa? Mä en oikein tiedä. Mulla on hirveästi intoa puhua kenenkään tästä. Niin. Kai tässä tullaan siihen tilanteeseen, että ihminen, jolla ei ole normaalisti ehkä sitten ollut valtaa tässä pelissäkään, niin nyt kun hänellä sitten on tavallaan hippunut sitä valtaa, niin hän käyttää sitä kyllä aika ihmeellisellä tavalla hyväksi. No, voidaan me sitten sopii se asia vai haluatko tässä alla? Mä haluaisin tehdä Shirley ja Heikin kanssa jotain jutella. Joo. Aistii fiiliksiä. Et en mä niinku tolla tavalla itse käyttäytyisi tässä vaiheessa peliä ketään kohtaan, koska mun mielestä se on tarpeellista. No mun mielestä Eve syyllistää mua kyllä ihan kohtuuttomasti tällä hetkellä. Ja harmillisesti kyllä Even käytös on vähän ruvennut ärsyttää mua. Ja että se vetää niin laidasta laitaa ja siihen on vaikea luottaa kuitenkin. Niin koska se saattaa sitten tulla niitä tunteenpurkauksia tosi vahvasti ja ei ole kiva sanoa näin. Mutta ehkä sen pää ei ihan kestä tätä peliä. Sä voit tehdä sitä siihen asti, kun jaksat, niin mä vaan juttelen sulle. Joo. Sun ei tarvitse vastaa. Mä oon päättänyt, että mä en kenenkään mielipidettä rupea tiedäksä sönklää. Epäsuorastihan siinä tapahtui juuri se, että Heikki antoi mulle avaimet käteen ja oli sillä, että jos sä haluat pelastaa mut, sä voit. Jos sä et, niin sit et. Mutta en pahastu, sanoi Heikki. Tiedät, että mä pärjään kyllä, vaikka mä tippuisin tai silleen, että mä en ota itteeni tai tiedä mitä. Mut siis totta kai tää olisi tärkeä juttu mullekin ja sullekin mä luulen ihan samalla lailla. Niin, mä oon siis vähän ruvennut salaatisti miettiä kans finaalia, että mikä olisi sit. On. Ja just sen takia mä luulenkin ja sen takia mä ajattelinkin. Mun vaihtoehtoina on nyt mennä jommankumman tyttöjen mukaan äänestämään Heikkiä. Tai sit mä voisin Heikin kanssa juonia ja äänestääkin Eveä. Se olisi hyvä siksi, että
Eve on myös kova skabaa ja ehkä kovin niin kuin finaali vastus noista mun mielestä. What is this feather? What is the chicken feather? Chicken feather. Finaali on tosi lähellä, viimeinen peli on tosi lähellä ja just se viimeinen heimoneuvosto on tosi lähellä. Mä haluaisin sinne todella paljon, koska on jo tässä tilanteessa päässyt näin pitkälle. Kyllä aina pitää vähän omaa ojaan kuitenkin ajatella, että Mä oon näin fiilistä pausauttaa vielä tehdä jotakin. Ihan sama. Mä lähden kanssa ihan mielellään, jos se aikoo jotain. Sen mä tiedän, että Heikki on tosi kova pelaaja. Se on tosi kilpailuhenkinen, niin mua vähän jännittää, että mitä se on niinku suunnitellut, koska musta tuntuu, että se on voinut ehkä aistia sen, että mulla Evellä on aika vahva liitto. Niin sehän on voinut sopia mitä tahansa sit Paulin kanssa. En tiedä. on kyllä aika mustia pilviä. On kyllä. Tulla se synkkä yö. No täytyy myöntää, että mä oon aika sillain ylpeä itsestäni, että mä oon tullut niinku siitä asemasta, että me ollaan joka kerta äänestämässä ulos ja yhtäkkiä kaikki on ihan mun armoilla ja tuntuu ihan hyvältä olla nyt sillä ihan oikeasti pelin päällä. Iltaa Kulebra. Iltaa. Ja tervetuloa tuomariston jäsenet Tuuli, Jonjon, Helmeri, Viki, Eija ja Sanna. Iltaa tuomaristo. Iltaa. Tässä kilpailussa eletään dramaattisia vaiheita ja sää on myös sen mukainen. Te neljä olette varmasti olleet tänään koskemattomuuskilpailun jälkeen suurten kysymysten ja päätösten äärellä. Paul, sä voitit riipuksen, eli sä oot turvassa äänestykseltä. Onko sulle tänä iltana mitään väliä sille, että kuka näistä kolmesta lähtee tuomariston penkille? Joo, tokihan silloin väliä. Et tässä vaiheessa miettii jo kaikenlaisia skenaarioita ja tietysti seuraavaa skabaa, että mikä on sitten järkevin sitäkin varten. Shirley, sä oot tämän matka-aikana voittanut ainoastaan yhden kilpailun ja siinäkin oli itse asiassa 3 voittajaa. Niin miltä susta tuntuu istua siellä Paulin kanssa samoilla lauteilla taistelemassa tämän koko kilpailun voitosta? Niin, kyllä mä koen, että kaikki me 4 ollaan kuljettu tosi erilainen tie tähän asti, mutta kyllä mä silti koen, että ihan sama onko mä voittanut yhden kilpailun vai kaikki kilpailut, niin kyllä silti jokainen meistä ansaitsee istua tässä. Että ei tähän pääse, etteikö olisi jotain peliä pelannut. Niin kyllä musta tuntuu silti hyvältä istua Paulin vieressä tai Heikin vieressä tai Even vieressä. Heikki, mitä sä uskot, että mikä on ollut syynä siinä, että sä oot päässyt tässä kisassa näin pitkälle? No toi on kyllä tosi vaikea kysymys. Kyllä tässä on joutunut jonkin verran löytää hyvät liittolaiset, joutuu vähän pelaamaan ja sitten mä oon yrittänyt ainakin olla oma itteni ja mennä sen mukaan ja niin, siinä se oikeastaan sitten onkin. Yrittänyt auttaa ihmisiä ja olla niinku avuksi ja kaikkea tätä. Selvä. Evelina, sun täytyy tänä iltana tehdä valinta Shirleyn ja Heikin väliltä, jotka on varmasti tullut sulle läheisiksi tämän matkan aikana. Miltä tää tilanne tuntuu? No, kyllä tää on mulle varmaan pahin mahdollinen tilanne tässä kilpailussa. Aika ristiriitaisia tunnelmia on ollut pelin jälkeen itsellä ja
koittanut miettiä, että millä tavalla mä oon tätä peliä alusta asti pelannut ja millä tavalla mä niin kuin haluan viedä tämän loppuun ja sit koittaa pitää siitä kiinni. Shirley, onko tää sen kaltainen äänestys, jota sä oot pelännyt? No, kyllä. Kyllä tää itse asiassa komppaan Eveä ihan täysin siinä, että kyllä tää on niinku pahin mahdollinen. Minkälaisia ajatuksia sulla on päässä pyörin? No, nyt haluais koko ajan kompata myös vastauksissa, mutta pakko siinä mielessä kompata, että vähän samaa miettinyt, mikä on se linja, mihin mä oon tähän asti vetänyt ja haluanko mä jatkaa sitä samaa linjaa loppuun asti vai haluanko mä muuttaa sitä ja niin, tuntuu, että niinku molemmat näistä valinnoista on niinku tunnepohjaisia semmoisia, että ei millään niinku haluaisi, mutta silti on vaan niinku pakko valita, niin on ollut kyllä hankalaa. Heikki, sulla on tässä tiivis naiskaksikko vastassa. Koet sä, että sulla on edelleen mahdollisuuksia selvitä tässä eteenpäin? No nyt on kyllä alkaa olla aika pienet mahdollisuudet, että nyt on panokset heitetty pöytään ja kortit auki ja kaikki tietää mitä me pelaan, niin nyt sitten vaan katsotaan mihin tää vie, mutta ei hirveän vahvalta enää näytä. Paul, näet sä, että teidän heimossa tehdään tänä iltana päätöksiä tunteella vai mennäänkö peli edellä? No kyllä tässä nyt väistämättä on molemmat osa-alueet. Tää on niin vaikea päätös, että ei tässä voi niinku välttyä siltä, että ne tunteet olisi myös vahvasti mukana sekoittamassa pakkaa. Mut sitten tässä vaiheessa myös kaikkien varmaan pitää miettiä sitä omaakin napaa, että järjelläkin toimia. Evelina, uskotko tekeväs oikein päätöksen tänään? Kyllä mä uskon, että mä teen oikean päätöksen, koska mä haluan pysyä nyt siinä linjassa, millä mä oon tämän pelin aloittanut ja koittaa viedä sen sillä loppuun ja katsotaan mihin se riittää. Heikki, mikä ohjaa sun valintaa tänä iltana? Mä en oikein itekään tiedä, että tunne pohjalta, mutta se on jotenkin sekava. Selvä. Nyt teidän 4 on aika tehdä viimeistä kertaa päätöksiä. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Evelina, sä saat aloittaa, ole hyvä. Tänä iltana mä joudun tekemään todella vaikean päätöksen 2 välillä. Sä oot aivan huipputyyppi ja mä oon niin superkiitollinen, että me kuljettiin tätä matkaa yhdessä. Kiitos kaikille, käyn hakemassa ääni. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Heikki. Luetaan toinen ääni.
Heikki. Heikki, sulla on 2 ääntä. Jos sä saat vielä yhdenkin äänen, niin sun matka päättyy. Luetaan 3. ääni. Shirley. Tilanne on se, että Shirley, jos sä saat tämän viimeisen äänen, niin äänestys on päättynyt tasatilanteeseen. Tässä kohtaa, kun kilpailijoita on enää 4 jäljellä, niin ei seuraa uusinta äänestystä, vaan jatkoon meni ja ratkeaa kaksintaistelua. Luetaan 4. ja viimeinen ääni. Heikki, sinä olet 13. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Heikki, Heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Kiitos. Tämä oli viimeinen kerta, kun teillä oli valta äänestää Heimon jäsen ulos kilpailusta. Seuraavassa neuvostossa äänestyslippuun kirjoitetaan voittajan nimi. Kuka se teistä tulee olemaan? Se on tuomariston käsissä. Voitte nyt poistua. Tiesin, että varmaan tänään lähtö, niin ei mulla yhtään pidetty oloa, että meidän piti meidän liiton sisällä äänestää jotakin ja mä olin oikeastaan varma, että se on tällä kertaa minä. Kyllä mä olisin voinut varmaan tehdä joitain asioita toisin, että olisi pysynyt ehkä vielä kilpailussa, mutta mä en taas halunnut lähteä sille linjalle, että mä olin valinnut mun linjan ja pysyin siinä loppuun asti.